mä nyt sit ihmettelen? Mä oon siis täällä yksin kotona. Mun perhe lähti Anoppilaan, eli mummilaan. Siellä olisi tarjolla ruokaa valmiisen pöytään, viiniä, hyvä seuraa. Ihana kesäpäivä, varmaan katettu ulosruoka. Ja mä sanoin, että menkää te vaan sinne. Mä jään tänne kasaamaan kerrossänkyä. Tällainen se siis on. Sen nimi on Kura. Et silleen. Mun pitäisi varmaan eka kantaa noi osat tonne yläkertaan. Mut siis ihan ensiksi mä aion ottaa yhden siiderin. Meidän kompastu tuo teippi. Hyvä olisi ollut saada mut tuolta. Siis kuinka vaikeeta voi nyt yhden kerrossängyn kasaaminen olla? Voi vittu, tää tarvii jotain työkaluja. Kokoamisohjeet. Tadaa! Kura! Mä oon tossa. Tosi paljon on kyllä näitä. Okei, mä en oo päässyt edes ykköskohtaa vielä. Mitä helvettiä toi oikeesti tarkoittaa? Se on tämmönen I, se on varmaan tosi tärkeetä. Ja tossa on kans. Voi jumalauta. Okei, mä vaan hyppään sen yli. Kattokaa mitä mä löysin. Da, da, da. Sitten täytyisi löytää tälle. Tadaa! Ja siis tää on se hetki, kun te voitte alkaa kutsua mua Reiskaksi. Moi! Mä oon Reiska. Mä nyt pelkään, että mä jotenkin hajotan tän kun näin niinku. Mä vaan silleen ei kohda. Ei mulla tee enää yhtään mieli tehdä tätä. Mä voisin tehdä jotain muuta. Nyt mä sit tiedän mitä toi ykkönen tarkoittaa. Se kohta mikä mä ohitin. Että tossa on numero 1. Se olisi pitänyt kiinnittää tohon. Ja mä kiinnitin sen tohon, joka oli numero 4. Oh. Niin tyypillistä. Siis lue käyttöohjeet. Ja siis parasta tuossa on se, että jos mä olisin ollut tekemässä sitä Joelin kanssa, niin mä olisin ollut se, joka sanoi, että lue ne käyttöohjeet. Älä tee vielä mitään. Lue ne käyttöohjeet ensin. Luinko?